tein just oskupojalle tuosta ruoan. Ja tämmöiset retkikipot, mistä se syö, niin pitää pistää hetken päästä vähän lisää, kun sen ei mahdu kerrallaan niin paljon. Otan penikrin. Otan purkkiruoan annoin silleen. Tuossa sillä nuovia on Illemalla kauhean nälkäinen lihaseosta ja sitten papana on siinä maassa kanssa. Tässä käydään rouskuttamassa siitä. Notskiin saatiin tulet tuossa justiin sai. Tosi hieno paikka. Ollaan täällä muutaman kerran ennenkin ollut. Huomenna tosiaan lähdetään käveleen toi järvi tuosta ympäri. Se on Palttijärallaan joku, olisiko 5,5-6-7 kilometriä. Siellä menee pitkospuuta ja yksi semmoinen ilkeä paikka siinä on. Menee tuon järven yli, siinä menee semmoinen silta. Pitää ottaa kengät pois siitä, kun kävelee se notkuu sen verran, että ne tulee johonkin vajaa polviin asti vettä, se taipuu sen verran se silta. No, se taitaa olla hyvä.